kuvaan. Minkälaiset fiilikset on tälle kaudelle? Ai tommoset! Ai jaa, okei. Vahva kuin mikä. Are you listening? Damn. Sitten vähän makkaraa, perunoita ja pepsimaksia. Ja siellä Toni laulee taustalla omaa lauluansa. Jälkiruoksi kahvit ja muffinsi leivos. Mites karkit menee täällä kaupassa? Kyllä menee kovas ryhmiä semmosia. Tulee kyllä. Nuoriso varsin. Spesiaalikarkki, jos se näin. Aha. Tää erilaisia. Joo joo, okei. Okay. Lapsiystävällisiä niin sanotusti. Okei, okay, selvä. Niin. Hyvä, hyvä. Tänne aina mahtuu. Hei, mikä sun selässä, kun sulla lukee siellä pizza ja love, niin tota, onko se, kun syö pizzaa, niin sitten saa rakkauttakin? Niin, kyllä se on. Joka tavalla. Selvä. Suomen illassa meillä on pizzeria Nikolai. Niin kyllä, kyllä. Siellä me rakastetaan kesällä. Kyllä, ja ensi kesänä mä yritän oikeasti päästä. Nyt oli niin paljon kiireitä muuton takia, ettei päässyt. Mutta tervetuloa. Pitkän kaavan mukaan. Kyllä, pitkän kaavan mukaan. Selvä. Kiitos. Are you listening? Damn.